Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana psykiatri- ja lääketieteen tohtori ja dosentti Jari Sinkkonen. Ja hänen kanssaan keskusteltiin siitä, kun hän tuli siihen johtopäätökseen, että sukupuolia onkin kaksi. Ja siitä syntyi aikamoinen myrsky. Mutta sä selvisit siitä. No selvisin ja selvisin. Kyllä mä nyt olen tietysti tähän mennessä tottunut siihen, että kaikenlaista tulee. Se, mikä siinä oli mun mielestä se ongelma ja on edelleen tässä keskustelussa sukupuolten moninaisuudesta ja muusta, että lapset syntyy hyvin harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta selkeästi tyttöinä tai poikina. On olemassa niitä genitaalien kehityshäiriöitä tai on olemassa kromosomipoikkeavuuksia, joilla ei ole tekemistä myöhemmän seksuaalisen suuntautumisen kanssa. Turnerin syndroomat, X0 tyttöjä ja on XYY poikia ja niin edespäin. Monet ihmiset on käsitykseni mukaan siinä uskossa tai käsityksessä, että siellä on taustalla tämmöinen. Mutta ihmisen seksuaalisuus rakentuu sitten vuorovaikutussuhteista ja ympäristöstä ja geeneistä ja lukemattomista muista tekijöistä. Ja mun mielestä niitä sitä moninaisuutta on yhtä paljon kuin meitä ihmisiä. Mm. Eli että joka ainoan ihmisen oma sukupuolisuus ja seksuaalisuus on uniikki. Mm. Että tällä pallolla ei ole ketään toista, jolla on ihan samanlainen. Että tämä tämmöinen luokittelu tuntuu hullunkuriselta. Mutta sanoisitko näin, että jos on, pakotetaan meidät uskomaan, että on 70 eri sukupuolta, niin se ei ehkä pidä paikkaansa? Se ei pidä, minun mielestäni se ei pidä paikkaansa. Ja se, että myöhemmin on sitten, mun mielestä on hirveän hullunkurista, USAssa on tämmöinen liike, että on nuoria miehiä, jotka eivät ole ihan täysin heteroita, mutta eivät ole biseksuaalisiakaan, niin he haluaisivat semmoisen oman kategorian siitä väliltä, että on pikkusen kallellaan sinne gay-puolelle, mutta ei se mene näin. Että jos, mä sanoin eilen medisiinareille, että jos te olette riittävän pitkään analyysisohvalla pötkätätte, niin sieltä kuulkaa kumpua kaikenlaista tavaraa siltä mielen pohjalta, että me ihmiset emme asetu luokkiin. Nyt Jari, mikälaisen yhteiskunta sitten johtaa, jos me ruvetaan tutkimaan tätä asiaa niin erityisen hurskaasti? Siis se, mikä jurppii näissä, on tällainen hurskaus, joka ei ole uskonnollista hurskautta, vaan se on tämmöistä oikeassa olemista. Ja esimerkiksi Pirkko Saisio puuttui tähän ja sanoi, että tässä Me Too-keskustelussa ja muussa feministisessä äärikeskustelussa on näitä sävyjä, jotka hän muistaa sieltä stalinismin ajalta tai taistolaisuuden ajalta, jolloin me olimme oikeassa. Tai joku ääriuskonnollinen lahko. Me menemme taivaaseen ja muut jää rannalle. Että ihan samoja äänensävyjä, sellaista ylimielistä ja alentavaa suhtautumista muihin ja te olette jäljessä. Minä muistan sen 70-luvun alusta, kun mun hyviä ystäviä lipsahti tänne taistolaisuuden puolelle. Ne katsoi mua todella säälivästi pääkallellaan, että voi Jari kuule, sä oot pudonnut pahemman kerran. No mitä, oletteko keskustellut sen jälkeen sitten myöhemmin, että onko he ikään kuin tunnustaneet, että menipäs minä hupsuuteen? Jotkut ehkä on jo. Kyllä. No sitten sulla on myös tämmöisiä epäajanmukaisia neuvoja vanhemmuudesta, kuten tämmöinen väite, että lapsi ei ole pienikokoinen aikuinen. Mitä Jari tarkoitat tällä? Sitä ehkä moniakin asioita, mutta ei odotettaisi lapselta liian aikaisin pärjäävyyttä ja reippautta ja itsenäisyyttä. Emme ottaisi häntä toveriksi samalle tasolle silloin, kun hänestä ei siihen ole. Eli ei lapsi meiltä odota. Sellaista, miten mä sanoisin, toveruutta tai ystävyyttä. Se odottaa, että me ollaan niin kuin, otetaan homma hanskaan silloin, kun lapsesta ei siihen vielä ole. Et kun me aivotutkimuksen perusteella tiedetään, että esimerkiksi tuossa silmäkuoppien takana oleva aivoalue kypsyy yli 20-vuotiaalla. Eli meidän nuoret, kun vanhemmat sanoo, että ne on niin pärjääviä ja itsenäisiä ja ne on niin seksuaalisia olentoja sitä ja tätä,
nuorit on impulsiivisia ja elämyshakuisia ja se aivoalue on kypsymätön, joka tätä hallitsee ja säätelee. Mm. Tarvitaan aivoja tilkitsemään meitä aikuisia. Sanomaan, no, että ei käy. Nyt lopeta. Ja se varmaan liittyy myös tämmöiseen lauseeseesi, kun sanot näin, että teinimeininki alkaa liian varhain, vanhempien tehtävä on suojella lapsutta. Mitä se suojeleminen on? Pitääkö olla niin kuin enkeli tässä kädet ympärille? Ja ei tietenkään. Ja sitä mukaan liekanarua, kun nuori lapsi tai nuori pystyy sitä vapauttansa hyödyntämään. Keijo Tahkokalliolla oli aikanaan semmoinen luentokalvo, jossa oli iso ympyrä ja sen sisällä pieni ympyrä. Ja tuota pienen ympyrän sisällä luki kyllä ja ison ympyrän sisällä ei. Ja se pieni kyllä ympyrä suurenee sitä mukaan, kun lapsi pystyy ottamaan haltuun asioita ja ottamaan vastuuta. Ja meidän täytyy olla valppaana, meidän täytyy olla mukana, kyydissä, tietää, mitä lapsen elämässä ja maailmassa tapahtuu. Ja tuota, kuulostella, mennä ongelle ja katella ja kysellä, että tuota, sitä meidän nuoret kuitenkin haluavat. Mm. Ja kiintymyssuhdeteoria opettaa, että ei se nuori irtaudu tuota, tämmöisellä rajulla kapinoinnilla vanhemmistaan, vaan se tapahtuu siellä perheen sisällä hakemalla lisää vapautta ja saamalla lisää vastuuta ja voit nyt lähteä tuota interreilille, koen, että olet kypsä ja se kaverikin on kypsä, hyvä tyyppi ja niin edelleen. Sitä mukaan, kun niin tilanne sallii. Entä sitten semmoinen, että onko sinun mielestäsi tilanne, että tämä yhteiskunta yliseksuaalisoi lapset liian varhain? Mä en usko, että yhteiskunta tekee sitä, mutta se mikä tekee sen on nettiporno. Mm. Ja tuota, siitä mä tiedän aika paljon, eli sen, siitä miten lapset altistuu. Mä tiedän tutkimustuloksia Britanniasta, Yhdysvalloista. Ja tuota, hyvin monia tuota, monien yhteyksien ja konsultaatioiden, työnohjausten ynnä muiden kautta, että alakouluikäiset lapset ovat pojat ennen kaikkea käyneet pornosivustoilla. Ja nyt kun on puhuttu alakouluikäisten seksuaalisesta häirinnästä, minua on erittäin ärsyttävä sanapari, koska valtaosa tai suuri osa alakoululaisista on aivan kuultamolla siitä, mitä se seksi on ja seksuaalisuus. Että se silleen pikkuhiljaa totta kai kiinnostaa. Ja siellä tuntemani 9-vuotias hauskan näköinen poika kertoi, että useita kosintoja on tullut jo siellä, että haluan sun kanssa isona naimisiin. Ja sehän on hertasta ja hauskaa. Mutta sitten tämä seksuaalinen häirintä, mä luulen, että se liittyy siihen, että 10-11-vuotiaat pojat on vierailu pornosivustoille ja sitten se käytös seksuaalisoituu. Ja sinne tulee erilaista sanastoa ja käyttäytymistä, joka on epäasianmukaista. Ja tuota, että tähän pitäisi kiinnittää huomiota, eikä lähteä jotenkin yrittää sijoittaa lapsuuteen jotakin semmoista, mitä sillä ei ole. No pitäisikö meidän sitten netin käyttöä lapsilla rajoittaa? Pitäisi. Että ehdottomasti joku tämmöinen parental. Ehdottomasti. Ja on sulkuohjelmia ja on monenlaisia vimpaimia, mutta se mikä tuntuu olevan niin kuin iso pulma on se, että vanhemmat eivät ymmärrä, eivätkä usko. Että mä tiedän maaseutupaikkakunnalta, että oli vaikea, ihan pitelemätön luokka, neljäs luokka, 10-vuotiaita. Ja sitten monien sijaisten jälkeen sinne tuli sitten veteraaniopettaja, joka oli selvinnyt monenlaista tilanteista ja tuota, havaitsi, että välitunnilla pojat menee älykännyköillä pornosivuille. Ja sitten hän kokosi vanhempainillan ja sanoi, että teidän pojat menee pornosivuille ja se oli niin kuin semmoinen tyrmistys, että sä oot seonnut kuule aivan. Siis luuletko sä, että meidän Valtteri tai niin. Werneri niin kuin nyt semmoista tekisi. No kattokaapa sivuhistorioita. Mutta ne mokoimmat osaa hävittää myös sivuhistoriaa. Mutta että sieltä, sitten kun se selvisi, niin tuota luokka rauhoittui. Otettiin vanhemmat kännykät käyttöön ja sulkuohjelmat ja muut. No
No miten me se tehdään? Onko meillä niin kuin se vanhemman oikeus sitten totta tehdä näin? Meillä pitää olla vanhemman oikeus suojella lasta. Tämä on niin kuin, siitä on loistava kirja Sexualization of Childhood muutaman vuoden takaa Yhdysvalloista, jossa on hyvin feministinen, hyvin terve, hyvä feministinen painotus siinä, miten pikkutytöt joutuu jo tämmöisen tietynlaisen harassmentin kohteeksi tämmöisen vaatteissa, että pikkupöksyissä lukee kaikenlaisia typeryyksiä kuusivuotiaan teepaidassa, että niin paljon poikia, niin vähän aikaa, että tämmöistä aivan älyvapaata. No mennään tästä asiasta sitten siihen kasvatuksen, siihen hallinnoimiseen. Nythän hallitus aikoo omassa budjetissaan panostaa kovasti varhaiskasvatukseen ja antaa sitä varten rahaa. Onko se viisas ratkaisu sinun mielestäsi? Se riippuu siitä, miten se kohdennetaan. Jos se kohdennetaan sillä tavalla, että työntekijöiden määrää lisätään, ja ryhmäkokoja voidaan pienentää päiväkodeissa, tulee erityisosaamista, ehkä keltoja kieltäviä erityislastentarhanopettajia ynnä muuta resurssia sinne, niin toki silloin se on hyvä. Entä jos ajatellaan isoa kuvaa Suomen tulevaisuutta ja Suomen nuorisoa, niin mikä on sinun mielestä sitten suurin tuleviin sukupolviin niin kuin ulottuva, liittyvä uhka? Mä tiedän, siis hirmu paljon hyväähän on. Siis tosi paljon sellaista lapsimyönteisyyttä, tai se mikä nyt ihan juuri Jyväskylässä tehdyn tutkimuksen mukaan, niin suomalaiset vanhemmat uupuvat. Ja se on, sitä mietittiin, että onko se kenties yhteydessä tähän vähän alhaiseen syntyvyyteen. Että mikä meidän vanhempia väsyttää, ja koska lapsen kehityksen seuraamista upeampaa asiaa mun on vaikea kuvitella, että katsoa, miten se päivä päivältä oppii. Ja siinä oli sitten sanottu semmoinen asia, joka on liian vähän minusta ollut puheena, että näissä ratkaisuissa, että voitaisiin yhdistää työ ja kotiasiat ja lapset, että siinä pitäisi meidän työelämän jo tulla vastaan sillä tavalla tai tulla semmoinen muutos, että on osa-aikatöitä enemmän, huomattavasti enemmän. Että ei tule sitä, että on kallis koulutus ja siihen satsattu ja sitten se jotenkin niin kuin unohtuu tai jää käyttämättä, jos on lasten kanssa liian kauan kotona tai jää isien osuutta lisätään ja kaikkea tämmöistä. Tähän täytyy varmasti kiinnittää huomiota, että jos tämä on yleinen tunne, että lapsiperheet uupuu ja vanhemmat uupuu. Mitä pitäisi tehdä? No sitten Jari, viimeinen kysymys, tämmöinen vaikea. Jos sinulla olisi taikasauva, niin minkälaiset asiat muuttaisit ja minkälaisesta Suomesta sitten unelmoit? Mikä on sun unelmien Suomi? No ehkä se olisi semmoinen, missä perheillä ja vanhemmilla olisi valinnan varaa, semmoista oikealta valinnan varaa, että jos äidin sydän sanoo, että mun tyttäreni tai poikani tarvitsisi minua vielä kotona jonkun aikaa, niin hänellä olisi siihen semmoiset reaaliset mahdollisuudet niin kuin vaikuttaa ja valita se ratkaisu. En minä syyllistä vanhempia, jotka pistää lapsen päivähoitoon tai mitään tällaista. Tämmöisiäkin näkemyksiä on tullut vastaan. Ehkä sitten, jos nyt ajatellaan näitä viimeaikaisia, esimerkiksi tätä koulujen opetussuunnitelmaa, ottaa huomioon enemmän sitä, mitä me tiedämme valtavan tutkimusnäytön perusteella lasten kehityksestä, ja ottaa se huomioon, eikä kuvitella, että se koulualokas on itse ohjautuva. Kiitos Jari hienosta haastattelusta. Dosentti jatkaa mielenkiintoisten viisaiden vieraiden tenttaamista ja kyselemistä, ja ennen kaikkea tärkeä asia tässä maassa on tietysti nuoriso, eli tulevaisuus. Pysykää aina kanavalla.